vitsi. Mä oon ihan kiteenä. Niin on ystävät. Joo, mutta otetaan uudestaan. Ja moikka vaan sinne oman alansa mestareille. Noniin. Me alettiin tekemään tällaista kanavaa YouTubea, jossa me tehdään sellaisia kaikkia vlogityyppisiä videoita ja Sitten tulee challengeja ja Sellaista. muita hauskoja niin, klippejä. kaikkea sellaista. Kaikenlaista. Kaikkea sellaista hauskaa ja me keksittiin se vaan siinä, että ei meillä oikein ollut jotain. Me vaan niinku tuli päähän, että ja sitten jakaa mukavat hetket kaikkeen kaa. Ja se on kivaa. Mm. Ja sellaista. Että on vaan tällainen video, missä me aloitetaan tää kanava ja sellaista. Että ihan niinku, me ei tehdä tätä sen takia, että me haluttais jotain suurta huomioon tai jotain sellaista. Me tehdään tätä ihan meidän oman huvin vuoksi. Niin ja ihan niinku mukavuuden ja hauskanpidon vuoksi ja Niin. sellaista. Sitten on ihan mukavaa ajanvietettäkin. Niin. Kun ei ole tekemistä. Niin. Sitten vaan- Niin. Voi vaan ihan kuvailla blogeja ja tällaista milloin haluaa. Sellaista. Toivotaan, että tästä tulee jotain. Toivotaan. Jes, moikka! Se on moro.